Kun hommaa on paljon, on vaikea saada aika riittämään sekä työlle että perheelle. Kysymyksiä tulee vain ovista ja ikkunoista, että ei ole ongelma, miten vapaa-aikaa käyttää. Miten arvokasta sulla olisi se, että sun ajankäyttö tehostus merkittävästi? Mirkohan on tosi energinen tyyppi, joka saa tämän porukan liekkeihin. Mirko ei voi millään muulla luonnehtia kuin innostuksella. Se mies on ihan täyttä timanttia joka solu. Parasta valmennuksessa on semmoinen heittäytyminen, että tätä vedetään niin kuin isolla tunteella. Mirko on ehkä Suomen kovin jätkä, koska pystyy käyttämään pastelivärejä uskottavasti toimiessaan valmennustilanteessa. Suunta on tärkeämpi kuin vauhti. Itse asiassa sillä, kuinka tehokkaasti ja nopeasti sä teet asioita, ei ole juuri mitään väliä, jos sä teet vääriä asioita. Tehokkaan ajankäytön hallinnan valmennuksessa kiteytyy erinomaisesti se, että mihin sinun yrityksen avainhenkilönä kannattaa käyttää sinun kallista aikaa. No mä kiteyttäisin tämän valmennuksen ehkä konkreettisuuteen, havainnollisuuteen ja sitten siihen, että se etenee suoraan toimintaan. Parasta näissä valmennuksissa on se, että täältä löytyy aina konkreettisia asioita, jotka pystyy helposti raahaamaan kotitoimistolle ja ottamaan välittömästi käyttöön. Mirkon valmennukset on tosi energisiä ja dynaamisia. Niistä saa paljon pieniä juttuja vietäväksi heti työelämään, mutta mä oon käyttänyt niitä myös kotona. No, me ollaan aloitettu yhteistyö vuonna 2005, tehty sitä yli 10 vuotta ja se jatkuu edelleen. Yhteistyö on ollut hyvää, niin kuin mä sanoin, niin joustavaa. Me ollaan aina saatu se, mitä me ollaan tilattukin ja palautehan on ollut järjestelmän hyvää. Kuinka arvokasta sulle olisi tavoitteiden saavuttaminen töissä ja elämässä muutenkin? Tämä valmennus on tuonut mulle enemmän aikaa mulle tärkeisiin asioihin ja se on hyvä. Tärkein hyöty on ollut se, että nyt on enemmän fiilistä oman ajankäytön mestari. Että minä päätän, milloin käytän aikani, mihin käytän, eikä joku muu. Mirko hallitsee ajankäytön tosi hyvin teoriassa.